Ja tässä Riddervall tuo äsken maaliin nojannut on Ruotsin kakkosmaalivahti Tommy Söderström, Djurgårdenin tämän kauden todellinen löytö. Riddervall viime kaudella vielä Djurgårdenin paidassa pelannut muutti pelaamaan ykkösdivisioonaan Team Buruun, toisin sanoen samaan seuraan, jossa suomalainen Jarmo Mäkitalo kiekkoili tällä kaudella, ja seura oli vähällä nousta Ruotsin liigaan. Nousu ei kuitenkaan tänä vuonna vielä onnistunut. Saa nähdä, onnistuuko ensi kaudella. Seura on valmis satsaamaan melkoisia rahasummia päästäkseen ylimpään eliittiin, mutta vielä se ei siis onnistunut. Ruotsalaiset turistit ovat saapuneet melko sankoin joukoin jo Helsinkiin, ja huomenna niitä tulee tietysti huomattavasti enemmän lisää, koska huomenna on jo eräs kisojen huipentumista Suomen pelatessa Ruotsia vastaan, joten tämä ottelu käynee ruotsalaiskannattajilta kenraaliharjoituksesta. Sen verran parempi joukkue on kuin tämänpäiväinen vastustaja, mutta ei suinkaan pidä aliarvioida Saksan ryhmää. Vaikkakin Saksa viime vuonna Bernin kisoissa hädin tuskin piti paikkansa A-sarjassa voittamalla Norjan juuri tarvittavalla erolla viimeisessä ottelussa. Se ottelu vaati Saksalta 4 maalin voittoa, jotta A-sarjan paikka säilyisi, ja juuri 4 maalilla Saksa sen ottelun voitti hävittyään ensimmäisen keskinäisen kohtaamisen. Ja Saksan kiekkoilu elää tällä hetkellä jonkinlaista murroskautta. Monet vanhat kokeneet pelaajat ovat lopettaneet, ja uudet eivät tietysti heti ole valmiita taistelemaan maailman huippuja vastaan. Saksan kiekkotaso ei yksinkertaisesti ole tarpeeksi kova parhaita vastaan, mutta toki yllätykselle täytyy aina antaa sijaa. Ja Ruotsi aloittaa ykköskentällisellään, jossa Thomas Jonsson, Niklas Lidström pelaavat puolustuksessa, keskushyökkäjänä Thomas Rundqvist, ja laidoilla ykkösketjussa Håkan Loob ja Jonas Bergqvist. Kokenut hyvä yhdistelmä, ja ennen kaikkea kaksikko Thomas Rundqvist, Håkan Loob on jo vuosikausia kuulunut Ruotsin parhaimmistoon, ja varmaan tässäkin turnauksessa paljon rakennetaan juuri tämän ykköskentällisen varaan. Keskushyökkäjä Rundqvist, hyvä syöttö Bergqvist, mutta hieman ohi maalin, ja näin Saksa selviää siitä tilanteesta ja saa kiekon keskialueelle, ja sieltä pitkä maalivahti Riddervall korjaa kiekon talteen, jättää sen puolustaja Niklas Lidströmille, joka on ensikertalaisia. Ruotsilla on joukkuessaan 8 tämän tason ensikertalaista, jotka eivät aikaisemmin ole maailmanmestaruuskilpailussa pelanneet. Saksalla niitä on peläti 11. Mats Näslund on tullut kentälle. Hän pelasi viime kauden Sveitsissä, mutta sai kauden lopuksi potkut seurastaan Luganosta ja kiekkoilee todennäköisesti ensi kaudella Ruotsissa, kunhan löytyy seura, joka on valmis maksamaan tarvittavan siirtosumman. Siitä varmaan joudutaan neuvottelemaan pitkään. Sen verran merittejä Näslundilta löytyy. Pitkä, ja peli lähtee käyntiin jälleen Saksan puolustusalueelta. Ja tämän päivän aikaisemmat ensimmäiset ottelut täällä päättyivät seuraavasti. Turussa Suomi, Tsekkoslovakia 2-0. Ruotsilta tulee kentälle kolmas kentällinen, jossa puolustajana ovat Peter Andersson, Kjell Samuelsson, ja ketjuna on Charles Berglund. Keskushyökkäjänä Mikael Johansson oikeassa laidassa, ja Jan Viktorsson vasemmalla, mutta Saksa korjaa kiekon. Joutuu kuitenkin hidastelemaan, koska ruotsalaiset karvaavat hyvinkin korkealta tällä hetkellä. Kiekko kuitenkin Ruotsin puolustusalueella vain hetkeksi. Jälleen lähdetään toiseen suuntaan. Mikael Johansson syöttö vasempaan kuitenkin epäonnistuu, ja näin saksalaisista pääsee kiekkoon Bernd Wagner, hänkin ensikertalaisia. Peli painuu kuitenkin väkisin Saksan alueelle, ilman että Ruotsikaan vielä on päässyt mitenkään näyttämään taitojaan tässä ottelussa, joka tietysti alussa, kuten ottelut yleensä, ovat hieman tuntuman hakua. Saat 2 minuuttia pelattu, ja kun on tilanteita, ei vielä ole syntynyt kummallekaan maalille. Saksa kuitenkin yrittää rakentaa, epäonnistuu näissä yrityksissään, ja niin ruotsalaiset voivat rauhoittaa peliä keskialueella. Ensimmäisenä kiekon perään säntää kuitenkin Udo Kiesling. Saksan ja tämän turnauksen todellinen veteraani, 13 kertaa MM-kisoissa mukana, ja huomenna hänellä on juhlaottelu. Huomenna hänelle tulee täyteen 300
ottelua Saksan edustusjoukkueessa. Ja tässä monivuotinen kiusankappale ennen kaikkea suomalaisille Erich Kühnhattl, joka yhdessä Ladislav Olenikin kanssa vastaa saksalaisten valmennuksesta maajoukkuetasolla. Aloitus Ruotsin alueella maalivahdista vasemmalle ja Tuomas Rundqvist aloitukseen ja saa vastaansa Mikael Rumrichin. Syöttö kuitenkin livahtaa jälleen keskialueelle ja Pokorni hakee kiekon. Huono syöttö Håkan Luubille, mutta Jonas Bergqvist oli paitsiossa eikä ehtinyt keskialueelle, joten ne muutamat vihelykset, jotka kuuluvat katsomosta, olivat turhia tässä vaiheessa. Paitsio oli selvä, vaikkakaan ei mitenkään ja niin Rundqvist häviää aloituksen. Niederberger oman maalinsa takana avaa oikealle tällä kertaa, mutta erittäin rohkeasti ja korkealta ruotsalaislaitahyökkäjät iskevät vastustajia. Niinpä Saksa ei tälläkään kertaa päässyt avaamaan hyökkäystä. Ja uusi aloitus Helmut Draafista katsoen oikealta puolen. Rönnqvist jo valmiina aloitukseen. Ja voittaa kiekko. Kulkee suhteellisen hyvin, mutta kunnollisiin laukaisupaikkoihin ruotsalaiset eivät malta pelata tällä hetkellä. Yllättävän vaisu on ruotsalaistenkin alku ollut. Jonsson. Ja hyvä syöttö ja Loop maalintekopaikassa ja onnistuu. Erinomaisen hyvä syöttö puolustajalta Tuomas Jonssonilta. Hän näki Håkan Loopin vasemmalla. Tilanne ehkä haiskahti hieman paitsiolta, mutta peli jatkui ja Håkan Loop ei suinkaan erehtynyt sen jälkeen, kun Helmut Graaf teki torjuntaliikkeen tässä näin. Ja Loop kylmäverisesti odottaa sitä ja sen jälkeen nosto hanskakäden yli. Håkan Loop maalintekijänä. 3.35 pelattu ja Ruotsi johtaa 1-0. First goal for Sweden scored by number 12, Håkan Loop. Juuri kun pääsin valittamaan, että Ruotsi ei ole ollut tehokas eteenpäin, niin tuli vastaus ja se oli paras mahdollinen vastaus. Avausmaali syntyy Ruotsillekin sopivaan aikaan. Se varmaan helpottaa paineita jonkun verran. Ennen kaikkea, koska joukkue siitä huolimatta, että monet pitävät sitä jopa mestariehdokkaana, kuitenkin itse kokee jonkinlaista kriisiä ennen kaikkea puolustuspelin suhteen. Joukkueessa löytyy kokeneita, kookkaita puolustajia, mutta se on nimenomaan ollut akilleen kantapää joukkueessa tällä kaudella. Ja siitä viimeisin todistus saatiin viime tiistaina, jolloin Kanada kukisti Ruotsin Globenissa. Ja Kanada teki siinä ottelussa peräti 8 maalia. Vaikka Kanadan joukkue ei suinkaan ollut paras mahdollinen siinä vaiheessa. Ei edes se joukkue, joka nyt esiintyy ja johon vielä odotetaan vahvistuksia NHL:n jo pudonneista joukkueista. Niin siitä huolimatta se takoi 8 maalia Ruotsin verkkoon siinä ottelussa. Ja vaikka kyseessä olikin harjoitusottelu, niin se antaa jonkinlaisia viitteitä siitä, että ongelmia saattaa löytyä Ruotsin puolustuspelissä. Kuten tässäkin hieman jäi tilanteesta jälkeen, eikä niin hieman Kenneth Kenholt, joka hänkin kuuluu ensikertalaisiin, mutta tilanne selviää. Ja Ruotsi pääsee jälleen vastahyökkäykseen. Sundin, Quebecin pelaaja, joka syksyllä aiheutti melkoisen kohun Ruotsissa. Lähtiessään kesken sopimuskauden Djurgårdenin joukkueesta ja on pelannut erittäin hyvän kauden. Ja siinä oli 2-0 jo hyvin lähellä. Kiekko lipui maalivahti Draafin jalkojen välistä, mutta eipä ehtinyt yli maaliviivan, joten 1-0 pysyy edelleenkin tämän ottelun numeroina. Siinä ehti hyvin hätiin puolustajista Bernd Wagner. Aloitus jälleen Saksan alueella.
Ja heti lähtee Peter Anderssonin kova laukaus, kiekko kuitenkin ohi maalin. Ja Saksan rakentelutyö keskialueella ei oikein ota onnistuakseen. Uudelleen Ruotsi. Ja nyt alkavat hyökkäykset ja vyöryä tutumpaan tyyliin. Charles Berglund. De Raaf ei kuitenkaan yllätettävissä nollakulmasta. Saksalla tällä hetkellä tosi suuria vaikeuksia saada kiekkoa pois omalta alueeltaan. Ja pelikatko aiheutui korkeasta mailasta. Ei kuitenkaan jäähyä siitä rikkeestä, vaan pelattiin kiekkoa liian korkealla. Ja aloitus siirtyy Ruotsin puolustusalueelle. Rolf Rittervallista oikealla. Mikael Rumrich aloituksessa saksalaisista. Ja häntä vastaan Thomas Rundqvist, ja kiekko pelataan jälleen nurkkaukseen. Ja siellä kovaa taistelua. Eikä tahdo selvää tulla, kunnes kiekko saadaan jälleen Saksan pelialueelle. Ja sieltä sitä lähtee tuomaan Andreas Niederberger. Hänet kuitenkin takataan sieltä pois. Loop, Jonas Bergqvist, mutta Niederberger ehtii ensin. Ja syöttö ylöspäin Mario Nasterille. Ja edelleen Saksa erittäin suurissa vaikeuksissa pelin avauksessa. Ei pääse kunnolla kontrolloidussa hyökkäyksessä keskiviivan yli. Loop. Ja eteenpäin Jonas Bergqvistille. Bergqvist, mutta puolustus välissä ja kiekko Jonssonin kautta. Tällä kertaa Niederbergerille. Yksittäissyöksy ja paitsio tilanne. Siinä liian hanakasti haki laukaisupaikkaa jo Günther Oswald. Ehti ennen kiekkoa yli siniviivan, joten paitsio oli selviä. Saksa ottaa kentälle viisikkonsa, jossa Thomas Brandl on keskushyökkäjänä. Ja laidolla Axel Kammerer, Ernst Köpf. Ja joukkue joutuu heti puolustuskannalle. Kenneth Kenholtin syöttö maalivahti De Raafille. Ja siitä edelleen Bernd Wagnerille. Thomas Brandl. Mutta syöttö epäonnistuu ja niin lähtee Matsundin. Hyvä syöttö eteenpäin ja tuleeko tässä 2-0? Tulee totta kai. Matsundinin erinomaisen hyvästä esityöstä pääsee Mats Näslund tekemään Ruotsin toisen maalin. 6.30 pelattu ja Ruotsi johtaa 2-0. Mats Näslund maalintekijänä ja toinen Mats Sundin syöttäjänä. Aivan loistava esityö ja myöskin Mats Näslundin viimeistely oli mallikas tässä tilanteessa ja Ruotsin johto 2-0. Nopea hyvä pystysyöttö vapautti Mats Näslundin maalintekoon ja Mats kuuluu todella Ruotsin joukkueen parhaimpiin maalintekijöihin. 123 maaottelua Ruotsin edustusasussa, vaikkakin valtaosa urasta kului Montreal Canadiensin joukkueessa. Mutta Mats tuli jo erittäin nuorena pinnalle, kuten tämä syöttäjä Matskin, eli Mats Sundin. Tällä hetkellä siis ottelu melko selkeästi Ruotsin hallintaa. Ja saksalaisten hyökkäysyritykset kilpistyvät, ellei mihinkään muuhun, niin omaan hitauteen. Bernd Brunska yrittää, hänkin menettää kiekon ja Ruotsi pääsee jälleen rakentamaan omaa yritystään. Ja siinä tulee jo 3-0. Maalin tekijänä tällä kertaa ruotsalaispelaajista on Peter Andersson, joka kärkkyy maalilla hyvää syöttöä ja saa sen. 7-19 pelattu ja Peter Andersson on maalin tekijänä ja Ruotsin ylivoima alkaa olla melko musertava tässä vaiheessa. Saksalaispuolustus ei kerta kaikkiaan
millään saa aisoihin ruotsalaisrynnistyksiä. Ja tulos on tämän mukainen. Syöttäjänä oli Charles Berilund. Syöttäjä 23, Victorson 25, Mikael Juhansson. Laitinteko aika 7.19. Muutetaan, ei suinkaan Charles Berilund, vaan Jan Victorson. Ja ensimmäinen syöttäjä oli Mikael Johansson. Ja näin siis, sekin on oikein merkitty, ja tilanne siis 3-0 Ruotsille. Edelleen pyörii ruotsalaisruletti Jonas Bergqvist. Kiekon kerran syöttö ei kuitenkaan vapauta tällä kertaa Thomas Rönnqvistia. Ja niin saksalaispuolustus pystyy lyömään kiekon keskialueelle. Sieltä Ruotsi kuitenkin vyöryy Luubin kautta hyökkäysasemiin. Ei kuitenkaan kunnon laukaista tällä kertaa. Ja hetkeksi saksalaiset voivat lähteä omaan hyökkäysyritykseen. Melko toivoton laukaus kaukaa. Maalivahti Rindervall kuitenkin sulkee kiekon jäähän ja näin peli katko ja aloitus jää Ruotsin puolustusalueelle. Kyllä yllättävän kutera on Saksan puolustus tässä ottelussa ollut. Ja Ruotsin hyökkäys taas on ollut erittäin terävä. Se tiedettiin jo ennen turnausta, että hyökkäys toimii ja puolustus taas ei ole joutunut ainakaan toistaiseksi mitenkään kovan paineen alle missään vaiheessa. Siinä tuli kuitenkin napakka laukaus, joka tolpan ulkokautta suhahti maalin ohi. Mutta hyvällä joukkueella pitää olla hyvää tuuria, ja sitä kieltämättä siinä tilanteessa oli. Ja sen jälkeen tulee ottelun ensimmäinen jäähy. Ja se tulee väkivaltaisuudesta. Ottelua on käyty 8.39 Mats Sundin. Ruotsi numero 13 Mats Sundin. 2 minuuttia. Aika 8.39. Ja Saksa pääsee pelaamaan nyt ylivoimapeliä. Kentälle tulee Thomas Brandl keskushyökkäjäksi, Axel Kammerer, Ernst Köpf laitahyökkäjinä ja puolustukseen tulee pari Andreas Pokorni, Udo Kiesling ja Ruotsilla on Kenneth Kenholt parinaan Fredrik Stilman puolustajina ja Mats Näslund, Bengt-Åke Gustafsson hyökkääjinä. Saksa lähtee kaukaa oman maalinsa takaa. Ja peli pysähtyy. Ja ruotsalaiset ovat jo päästä alivoimallakin maalintekoon. Randlu ohittaa siinä Mikael Johanssonin. Ei kuitenkaan pääse Kenholtin ohi. Ja niin kiekko pelataan jälleen maalivahti Helmut Raafille. Enää minuutti jäähyaikaa jäljellä. Ja Ruotsi pystyy erittäin hyvin häiritsemään saksalaisten ylösnousuja. Ei ole oikeastaan ollut hätää kärsimässä vielä kertaakaan alivoima pelissään. Enää 40 sekuntia jäähyä jäljellä. Charles Berilund tällä kertaa syöttää alas omalle puolustukseen. Sieltä kiekko lähetetään toiseen päätyyn. Ja Saksalle tulee kohta kiire käyttää hyväkseen tätä ylivoimapeliä. Enää parikymmentä sekuntia aikaa. Niederberger odottaa tässä siniviivalla. Ei kuitenkaan saa syöttöä tänne, vaan peliä käydään. Nythän saa kiekko, mutta ei ole laukaisuasemissa enää. Ja niin haetaan pienestä kulmasta maalintekopaikkaa. Ja siinä on Ritterwallilla pieniä ongelmia. Kiekko muutti suuntaan, mutta Ritterwall kuitenkin hoitaa tehtävänsä erittäin hyvin, joten Conny Evensson, Ruotsin joukkueen päävalmentaja, voi olla tyytyväinen joukkueeseensa. Conny Evensson täytti 2 päivää sitten 46 vuotta ja tämän ottelun alku on pari päivää myöhässä tullut hyvä syntymäpäivälahja. Ruotsi johtaa ottelua 3-0. Ensimmäistä erää on pelattu 10 minuuttia 30 sekuntia.
ja ottelu on ollut alusta alkaen Ruotsin selvää hallintaa. Vaikka tuo äskeinen tilanne näytti hieman kiperältä, mutta siitäkin selvittiin ja tässä Erik Kyrhakolla. Tuomas Rönnqvist aloitukseen. Tällä kertaa häviää aloituksen ja siitä voi tulla jo melkoinen maalintekopaikka, mutta Riberwald torjuu tämänkin laukaisuyrityksen. Ja seuraavan kerran puolustaja Tuomas Jonsson on kiekon tiellä. Ja sekin tietysti kelpaa. Sitten hän on jo hyökkäysalueella, mutta poikittaissyöttö epäonnistuu. Väliin pääsee tällä kertaa saksalaisista Peter Hegen. Hyvä pystysyöttö, mutta kuitenkin käännytään jälleen kotiin päin. Haetaan vauhtia omalta alueelta. Ja ruotsalaiset tietysti käyttävät tilaisuutta hyväkseen ja häiritä pelillä pääsevät tekemään tyhjiksi saksalaisaikeen. Tuota maaliahan ei tietysti hyväksytä, koska vihellys tuli ennen sitä tilannetta. Tilanne oli paitsio. Että Raisaitulla oli tämä hymyilevä nuorukainen, joka oli paitsio asemassa. Ja aloitus täten jälleen keskialueelle. Bengtolf Gustafsson, Kenneth Kenholt. Hänen syöttönsä on tällä kertaa vailla osoitetta. Ja se kiekko ja mahdollisuus lahjoitetaan vastustajalle. Gustafsson ja Matsson Dean häirintäpelissä ja onnistuu tälläkin kertaa. Toivotulla tuloksella Saksa hakee jälleen uutta vauhtia. Kovinkin alhaalta, eikä pääse millään ulos alueelta. Mats Sundin kiekon kerran. Hazardin syöttö ei oikein onnistunut Nietzschen välillä ja sitten Mats Sundin uudelleen. Nyt hän joutuu kuitenkin taistelemaan kiekosta. Ja elintilasta siinä saa syötettyä, vipattua taaksepäin. Nietzschen takata tilanteesta. Bengt-Åke Gustafsson, juonikas pelaaja, syöttö maalin editse. Hän saa kiekon uudelleen, hakeutuu keskelle, ei kuitenkaan onnistu syöttöaikeissaan. Ja saksalaisten yritys jälleen epätoivoinen tässäkin tilanteessa. Molemmat joukkueet vaihtavat jälleen uusia kenttäkoostumuksia jäälle. Ja vasta sen jälkeen lähdetään rakentamaan uutta hyökkäystä. Charles Berglund keskellä odottaa syöttöä. Mikael Johansson jää kuitenkin kiekon hyökkäysalueelle. Ja laidan kautta yrittää sitten saada syötön perille. Saa sitten hieman apua jo vastustajiltakin. Kuitenkin Berglund häviää tämän kaksintaistelun. Mutta ruotsalaiset eivät hevin peräydy sieltä hyökkäysalueelta, vaan jäävät heti suorittamaan tätä häirintätyöskentelyä, kuten Charles Berglund tässä. Ja se vaikeuttaa lähes poikkeuksetta saksalaisten avaussyöttöjä tai syöksyyrityksiä omalta alueelta. Suurissa vaikeuksissa tällä kertaa on Andreas Pokorni, mutta sitten lähtee hyökkäys oikealta. Sekin kuitenkin päättyy selkeän ohilaukaukseen. Thomas Werner yritti siinä ratkaisua Charles Berglund puolestaan, mutta paitsi jo. Edelleen Ruotsin johto 3-0 tässä ottelussa maalitekijöinä. Håkan Loob, Mats Näslund ja Peter Andersson. Ottelua on pelattu jo yli 13 minuuttia sen ensimmäistä erää. Ja Ruotsi on selkeästi saamassa tukevan yliotteen Saksasta, mikä tietysti ei suinkaan ole mikään yllätys. Kovaa pyöritystä jälleen De Raab vaikeuksissa, mutta onnistuu tällä kertaa torjumaan Loobin laukauksen seurauksena. Ei suinkaan torjunnosta, vaan sitä edeltävästä tilanteesta on kuitenkin jäähy, joka tulee ajassa 13.25. Kiinni pitäminen. Jonas Bergqvist syntipukkina. Ja toistamiseen Ruotsi joutuu alivoimapeliin. Ensimmäistä selvittiin ilman suurempia moitteita. Saksa ei pystynyt oikeastaan kunnon tilanteisiin siinä ylivoimapelissään. Mutta tietysti tuskinpa ruotsalaiset tätä tavakseen haluavat, että joukkue pelaa vajaalla. Ja kiekko Ruotsin pelaaja-aitioon.
Saksa ottaa näihin ylivoimatilanteisiin ykkösviisikkonsa, jossa Thomas Brandl on keskushyökkäjänä. Laidoilla Ernst Köpf ja Axel Kammerer. Ja tällä kertaa näyttää Michael Schmidt ja Andreas Niederberger hoitavan puolustustehtävät. Ja siinä tulikin napakka laukaus, mutta Riedervall oli jälleen mies paikallaan. Laukaisen on nimenomaan Michael Schmidt. Ja Saksan peli pyöri nyt hieman toiseen malliin kuin äsken ylivoimapelissä. Jälleen hyvä laukaus, mutta Riedervall hoitaa tonttinsa mallikkaasti. Loop taistelee kiekosta, ei kuitenkaan saa sitä pois alueelta. Sitten apuun Niklas Lidström. Ja kiekko tulee vääjäämättä keskialueelle, joka on osavoitto Ruotsille ja osatappio Saksalle, joka jälleen joutuu lähtemään oman maalinsa tuntumasta rakentamaan Thomas Brandl. Ja paitsi jossa Axel Kammerer. Minuutti 11 sekuntia vielä jäähyä jäljellä. Sitä tarkistetaan myöskin tässä Conny Evensson. Ja Erik Bjornhattel tekee omia muistiinpanojaan tässä tilanteessa. Siis minuutti 11 sekuntia jäähyä jäljellä. Jäähyllä on Jonas Bergqvist. Ja Ruotsi hoitaa tämänkin tilanteen tyylikkäästi. Kieslingillä kiekko. Hegenille syöttö ja sieltä kulmaukseen ja sinne ehtii ensin Fredrik Stillman. Ja kiekko Saksan alueelle. Andreas Pokorni. Ja sieltä jälleen kulmaukseen, se näyttää olevan saksalaistyyli tässä tilanteessa. Sieltä toivotaan jonkinlaista ratkaisua. Ja aika paljon näyttääkin saksalaisperi perustuvan toiveajatteluun. Kovin paljon kuviopeliä tässä ei ole näytetty. Hegen yrittää kuitenkin korjata tilannetta jonkun verran. Peter Dreisaitl nyt kiekon kerran. Ja sinne tulikin hyvä syöttö tällä kertaa. Dreisaitlin laukaus kuitenkin kilpistyy jälleen maalivahtiin. Ja kiekko keskialueelle. Enää 5 sekuntia jäähyaikaa. Ja Ruotsi näyttää selviytyvän tästäkin alivoimatilanteesta ilman takaiskua. Jälleen Riedervall torjuntatyössä. Kieslingin laukaus. Ja Stillmanilla kiekko. Sundin odottaa oikealla laidalla, mutta kiekko hakeutuu vasemmalle. Ja näin Ruotsi vaihtaa kentälle Mikael Johanssonin, Charles Berglundin, Jan Victorssonin ja puolustuksessa Peter Andersson, Kjell Samuelsson. Saksa hakee jälleen avausta vasemmalta tällä kertaa. Ja tuohon Victorssonin rajuun taklaukseen pysähtyy se yritys. Kiekko Kjell Samuelssonilla, NHL:ssä pelaavalla kookkaalla puolustajalla, lähes 2-metrinen Philadelphia Flyersin luhtova puolustaja. Ja nythän on maalintekoaikeissa, kuitenkin kiekko ohi maalin. Mikael Johansson rauhoittaa peliä, Peter Andersson. Ja siinä saksalaiset jo pelaavat kiekkoa toisiltaan pois, mutta tilannetta edelsi paitsio. 16.28 pelattu ensimmäistä erää. Ruotsi johtaa ottelussa Saksaa vastaan numeroin 3-0. Loob jälleen kiekon kanssa, tällä kertaa kuitenkin tasapainon peliäkko jää vastustajalle, jonka hyökkäysyritys kuitenkin kilpistyy huonoon syöttöön. Thomas Rönnqvist hakee kiekkoa, saa sen myöskin Loob apuun ja niin rakennetaan jälleen uutta tilannetta. Loob. Tällä kertaa Johansson ei päässyt kiekkoon. Bergqvist sitä vastoin onnistuu. Hyvä syötö taaksepäin. Johansson ja poikittain ja sieltä haetaan Rönnqvistille maalintekopaikkaa.
se löytyykin, mutta kiekko ei suinkaan mennyt maaliin. Rundqvist epäonnistui maalintekoaikeissaan, kuitenkin erittäin hyvä, mallikas ruotsalaispyöritys. Nyt kuitenkin Rundqvist jää tilanteesta pois, kun pääsee häiritsemään ja Lubon tekee toisen maalinsa, yrittää vielä toisen kerran, mutta Helmut Deraa selvittää tämän melko kiperän tilanteen. Oli loistava jakso tältä kolmikolta. Tuomas Rönnqvist keskushyökkäjänä, Håkan Loob oikeassa laidassa, Jonas Bergqvist vasemmassa. Tämä kolmikko pyörittää melkein mielin määrin vastustajansa tässä ottelussa. Ja saattaa olla todella se valttikortti, johon valmentaja Conny Evensson voi rakentaa suuriakin toiveita. Ei kuitenkaan vielä puhuta mistään muusta kuin tästä ottelusta. Se on ensin selvitettävä ennen kuin Ruotsi saattaa keskittyä seuraaviin koitoksiinsa. Huomenna jo joukkueella on tosipaikka edessään. Niin tietysti myöskin huomisella vastustajalla eli Suomella. Mats Sundin nyt aloitukseen. Ja Saksan alueella pelataan edelleenkin. Ulottuvana hyvänä pelaajana Sundin pystyy vaikeissakin paikoissa häiritsemään vastustajaa, jopa niin, että pääsi tässäkin ihan maalintekopaikkaan asti. Se Raaf kuitenkin se, joka sen kaksintaistelun voitti. Tähän mennessä tämä erä on kyllä ollut Ruotsin näytöstä. Paria ensimmäistä minuuttia lukuun ottamatta. Sen jälkeen on lähes poikkeuksetta käyty peliä Saksan alueella. Bengt-Åke Gustafsson keskushyökkäjänä tässä ketjussa Näslund Sundin laidoilla. Ja puolustuksessa on nyt pari Fredrik Stillman, Kenneth Kenholt. Ja pyöritys jatkuu Saksan maalilla. Tuleeko siitä 4-0? Ei tule. Näslund epäonnistuu yrityksessään. Kiekko jää alueella kuitenkin edelleen. Ruotsi hyökkää, painostaa. Kenholt joutuu päästämään kiekon ohitseen. Ja niin Stillman, Kenholt akseli toimii. Kenholtin poikittaissyöttö löytää Gustafssonin. Gustafsson syöttö taaksepäin Sundin. Mutta seuraava syöttö ei enää pysynyt joukkueella. Ja niin Saksa pääsee hyökkäämään. Kammerer ohjaus kuitenkin ohi maalin. Kenholt joutuu paikkaamaan Gustafssonin hazardisyötön. Siinä ei Gustafsson työntää kiekon Saksan alueelle. Pitkää siitä ei tule, koska kiekko ei edes liu niin pitkälle. Enää minuutti 20 sekuntia peliaikaa. Ensimmäistä erästä Ruotsi jälleen hyökkäys. Kuvioita punomassa Mikael Johansson. Keskellä odottaa Stel Samuelsson. Kiekko ei kuitenkaan tule sinne, vaan pienestä kulmasta yritettiin täysosumaa. Ensimmäisenä ja viimeinen peliminuutti. 1 minute left of the first period. Dieter Hegen ohittaa siinä Jan Victorssonin. Pääsee hyökkäysalueelle asti. Nyt pitäisi löytyä joukkuetovereille syöttää, mutta näin vaan kiekko jälleen keskialueelle. Victorsson häirintätyössä. No sitten Charles Berglund apuun omalla siniviivalla. Ja siihen kiekko pysähtyy, mutta ei tule pois alueelta. Ritterwall ja laitaa pitkin ylös, mutta Dreisaitl välissä. Charles Berglund yrittää häiritä, kaataakin Dreisaitlin ja kiekko jää hänen alleen. Ja 19 sekuntia peliaikaa tämän katkon jälkeen. Rundqvist jälleen keskushyökkääjäksi. Jonas Bergqvist, Håkan Loob. Ja puolustukseen Thomas Jonsson, Niklas Lidström. Saksalla Markus Berwanger, Thomas Werner, Raimund Hilger hyökkäykseen. Ja puolustukseen kaksikko Michael Schmidt, Andreas Niederberger. Niederberger lyö kiekon Ruotsin päätyyn. Ritterwall ulos maalista. Ja niin pelataan erään viimeisiä sekunteja. Jonas Bergqvist, Rundqvist, syöttö Luuville ja sieltä napakka laukaus, mutta Helmut Deraa torjuu ja torjuu ilman suurempia vaikeuksia. Sitä vastoin Saksan koko joukkue oli kyllä maalivahtia myöten melkoisissa ongelmissa koko ensimmäisen erän ja täysin ansaitusti Ruotsi johtaa 20 tehokkaan peliminuutin jälkeen numeroin 3-0 maalintekijöinä Håkan Loob, Mats Näslund ja Gustafssonilla kiekko.
jättää sen Fredrik Stillmanille. Stillmanin syöttö Gustafssonille, joka kuitenkin takataan pois tilanteesta. Ja niin Niederberger sysää kiekon pois alueeltaan. Ja tuomari Seppo Mäkelä puhaltaa pelin poikki, koska ruotsalaispelaajista Bengtsson Gustafsson näyttää saaneen kovan tällin ja makaa jäällä tällä hetkellä. Tässä tilanne, jossa melkoinen Bernd Trunskan koukkaus kaataa Bengtsson Gustafssonin. Toivottavasti loukkaantuminen kuitenkin on lievää laatua ja Bengtsson pystyy jatkamaan kisoja. Hän on Ruotsin joukkueelle erittäin tärkeä pelaaja. Smoking inside of this arena is not allowed. Hetken hän kuitenkin joutuu varmaan penkillä haukkumaan henkeään. Ja molemmat ryhmät käyttävät tilaisuutta hyväkseen vaihtaakseen. Uudet viisikot jäälle ja Bengtsson Gustafsson kertoo, mitä tapahtui ja mihin tälli osui. Ja saa varmaan tarvittavaa apua vaivoihinsa. Charles Berglund, Mikael Johansson, Jan Viktorsson hyökkäysketjuna. Ja puolustuksessa Peter Andersson, Kjell Samuelsson Ruotsilta. Saksalla on Markus Berwanger, Thomas Werner, Raimund Hilger hyökkäyksessä. Ja puolustuksessa on kaksikko. Näyttää olevan uusi yhdistelmä puolustuksessa. Bernd Wagner, Marko Rentsch. Ja siitä tulee aika raju taklaus ja seurauksena jäähy, vaikka siinä tilanteessa Bernd Wagner näyttää käsimerkeillään, että mitä minä siinä tilanteessa tein. Mutta jäähypenkki kutsuu ja Bernd Wagner jäähylle. Pelattu toista erää minuutti 11 sekuntia. Bernd Wagner. Karjuutti rangaistuspyynä kiinni pitäminen, aika 21.11. Ruotsi pääsee nyt ensimmäistä kertaa ottelussa ylivoimapeliin. Saksa sai kokeilla taitojaan siinä pelissä kahdesti. Ensi erässä onnistumatta Mats Sundin, Jonas Bergqvist kärsivät kumpikin kahden minuutin rangaistuksen. Ja nyt Ruotsi pääsee ensimmäistä kertaa kokeilemaan ylivoimapeliä. Niklas Lidström ohjaa kiekon Dreisaitl välissä ja Ruotsi joutuu aloittamaan uudelleen keskialueella. Lidström kiekon kanssa. Luud, Rönnqvist ja Jonas Bergqvist hyökkäjinä tällä kertaa. Rönnqvistillä kiekko. Hyvä syöttö oikeaan laitaan. Luud ja taaksepäin ja Lidström laukaisee de Raaf. Torjuu kiekon. Bergqvist oli hyvin Luukulla odottamassa, ei kuitenkaan päässyt siihen kiekkoon. Ei myöskään paluu kiekkoon, koska sitä ei tullut. Helmut de Raaf piti kiekon. Ja näin tilanne jatkuu. Keskialueelta jääkö kentälle sama yhdistelmä Ruotsilta? Näyttää jäävän, eli Thomas Rönnqvist, Håkan Luud, Jonas Bergqvist. Ja puolustuksessa Niklas Lidström. Turku, 25 minuuttia, neuvottelutta peittinyt 2-1. Rönnqvist häviää aloituksen tällä kertaa Thomas Brandlille ja kiekko maalivahti Riddervallille. Sieltä Jonsson, Lidström, sitten Jonas Bergqvist, Håkan Luud. Hyvällä mailatekniikalla syöttö sitten Bergqvistille. Lidström takaisin Jonas Bergqvistille. Luud saa kiekon ja Bergqvist hakeutuu maalin taakse ja Lidströmille. Luud ja Lidström, ja sieltä lähtee napakka laukautta ohi maalin. Jonsson ei ehdi palukiekkoon, siihen ehtii väliin nimittäin Rönnqvist, mutta myöskin Thomas Brandl pääsee häiritsemään välillä. Pyöritys kuitenkin jatkuu. Rönnqvist, Luud ja keskellä odottaa Jonas Bergqvist syöttöä nyt maalin eteen ja kiekko siniviivalle ja sieltä Luudille. Luub ei päässyt ohjaamaan, saatikka syöttämään, Lidström ei myöskään. Ja niin Brandl yksittäisessä syöksyssä. Vastassa on Thomas Jonsson ja syöttö omalle maalivahdille Helmut de Raafille. De Raaf, hieman huolimaton, Luub pääsee väliin.
Ja kohta on päättymässä myöskin tämä saksalaisjäähy. Ruotsin peli on kyllä ollut näyttävää, mutta ei kovinkaan tehokasta. Tällä kertaa Niederberger syöttö vasemmalle epäonnistuu. Thomas Jonsson. Bengt Gustafsson ja näin on siis jälleen pelikuntoinen. Ja Saksakin täysilukuinen ja kiekko on maalivahti Helmut Draapilla. Ja Saksa selviytyy tästä tilanteesta ilman takaiskumaaleja. 3-0. Edelleen tilanne. Ruotsi johtaa. Toista erää pelattu. 3-14 kokonaispeliaikaa. Käytetty siis 23 minuuttia 14 sekuntia. Bengt-Åke Gustafsson. Ja se aloitus ilmeisesti uusitaan. Seppo Mäkelä ohjailee siinä kenttäpelaajia tuttuun tapaansa. Kovalla auktoriteetilla siinä ei auta kovin paljon napista vastaan. Gustafsson häviää aloituksen tällä kertaa. Ja kiekko keskialueelle. Ja nytkö tulee avausmaali, eipä vaan. Hyvä oli tilanne, mutta mainio oli torjunta. Siinä avautui kuin varkain tilanne saksalaisille, mutta Mario Naster oli tällä kertaa heikompi kaksikosta. Naster Rittervall ja Ruotsin maali pysyy vielä koskemattomana. Gustafsson syöttö Näslundille ja paitsio. Paitsio offside. Saksalta jälleen jäälle kaksikko Andreas Pokorni Udo Kiesling puolustukseen. Keskushyökkääjäksi Thomas Brandl ja laidolle Ernst Köpf, Axel Kammerer. Ja Ruotsille kolmikko Berglund, Johansson, Victorsson hyökkäykseen. Ja Andersson, Samuelsson ja nimenomaan Kjell Samuelsson puolustukseen. Hieman innoton on Ruotsin esitys ollut tämän toisen erän alussa, mutta se tietysti osittain johtuu siitä, että joukkue johtaa maaleen 3-0. Ja se lähinnä tällä hetkellä ei nyt odottele, mutta hieman miettien seuraa, mitä Saksa tekee. Ja Saksa vuorostaan ei löydä keinoja Ruotsin puolustuksen avaamiseen niin, että joukkue pystyisi maalintekoon. Ja se tietysti antaa tälle ottelulle sen luonteen. Tällä hetkellä enemmän pelaillaan kentällä. Katsotaan, mitä Ruotsi saa aikaiseksi. Tuossa tilanteessa Rittervall syöttö lippuu vastustajalle. Ja niin Saksa pääsee Kammerin avulla hyökkäykseen. Mutta hänen laukauksesta peittää ja pitää maalivahti jälleen erinomaisen hyvin. Ei ongelmia tälläkään kertaa Rolf Riddervallilla. Maali pysyy puhtana, mutta tässä edessä minusta useammin Saksa on päässyt tällaisiin yksittäisiin hyökkäyksiin. Ja vaikka laukaus lähti kaukaa, siinä välissä kuitenkin oma puolustaja hieman peitti Riddervallin näkökentän, mutta Rolf kuitenkin hoiti tehtävänsä edelleen moitteetta. Aloitus jää kuitenkin Ruotsin alueelle. Niklas Lidström. Ruotsin ykkösviisikko jälleen jäällä. Jonas Bergqvist. Erittäin nopea hyvä luistelija viimeistely. Ei kuitenkaan onnistunut, vai oliko syöttöyritys, vaikea sanoa. Thomas Jonsson kaadetaan, mutta Mäkelä näyttää, että mitään rikettä ei tapahtunut. Bernd Brunska oli taklaajana, ja kiekko korjataan keskialueelle. Dreisaitl, Niederberger yrittää päätyä, Dreisaitl väliin, mutta Mäkelä näyttää, että kiekko kävi laudoituksen ulkoreunalla ja näin aloitus keskialueelle. Bengt-Åke Gustafsson, Mats Sundin, Mats Näslund Ruotsilta hyökkäjiksi kentälle. Ja puolustukseen Fredrik Stillman, Kenneth Kenholt. Ja Saksalla on keskushyökkäjänä Markus Berwanger, laidoilla Thomas Werner, Raimund Hilger. Ja joukkue joutuu heti perääntymään tässä tilanteessa. Puolustuksessa on kaksikko Bernd Wagner, Marco Rentsch
ja joukkue jälleen suurissa vaikeuksissa. Siitä tulee hyvä ohjaus, mutta Nesrym tankataan juuri ratkaisevassa tilanteessa pois tilanteesta. Uusi yritys, Kenholtiin kova laukaus, ja Kenholt onkin melkoinen tykittäjä. Hänen lyötilaukauksensa nopeudeksi on mitattu peräti 159 kilometriä tunnissa parhaimmillaan, joten se pyssy kyllä tuntuu, kun osuu kohdalle. Ja kohdalla osui Helmut Raaf ja hyvällä menestyksellä. Ja tässä Nesrym pelattiin pois tilanteesta ja pieni näpäytys maalivahdin vasemmasta kourasta vielä kertoi hänelle, missä alueella tapahtuma oli. Sinne ei ole hyökkäjällä asiaa. Sitä mieltä on Helmut Raaf. Aloitus hänestä oikealle. Toista erää pelattu 5.28. Tämä erä on toistaiseksi maaliton. Ruotsi teki ensimmäisessä erässä 3 maalia ja johtaa toisessa noin 3-0. Ja pieniä ongelmia asetelmien kanssa ennen aloitusta ja Mäkelä joutuu jälleen kerran puuttumaan asiaan. Fredrik Stillman hakee kiekon. Syöttö oikealle on vailla osoitetta. Väliin pääsee Korni. Stillman, Sundin. Kiesling. Melko kovia taklauksia tällä hetkellä puolin ja toisin. Kunnes Sundin pääsee läpisyöksyyn ja tilanne hieman rauhoittuu taklausten suhteen, mutta laidat kyllä paukkuvat melkoisesti. Saksan on tunnettu melko kovasta pelityylistä. Ja kyllä Ruotsillakin löytyy koukkaita, hyvin taklaavia pelaajia, joten jos tilanne siihen ajautuu, niin taitaa löytyä molemmista joukkueista yhtä kovaa taklauspeliä. Toivotaan kuitenkin, että kaikki pysyy sääntöjen puitteissa, ettei mitään pahoja loukkaantumisia satu. Ruotsin myllytys jatkuu. Charles Berglund, hyvä syöttö taaksepäin ja sieltä lähtee tulinen kuti, mutta sekin pystyy jälleen maalivahti Helmut Raafiin ja seuraava jäähy tulee poikittaisesta mailasta. Näyttää Seppo Mäkelä ajassa 6.48. Ja jäähyllä luistelee saksalaisista lajista Michael Rumrich. Saksa numero 29, Michael Rumrich, 2 minuutin rangaistus syynä poikittainen maila. Jäähy tällä hetkellä tasanottelussa. Ruotsilla 2 jäähyä ensi erässä ja Saksalla tässä toisessa myöskin 2 jäähyä. Charles Berglund miehistöineen kentällä. Mikael Johansson, Jan Viktorsson laidoilla. Ja Peter Andersson, Jill Samuelsson puolustuksessa. Ja Saksa lähtee hakemaan nyt tilannetta, että kiekko saadaan pois alueelta. Siinä onnistutaan. Ja Peter Andersson vielä antaa seuraavan syötön vastustajalle. Jill Samuelsson korjaa tilanteen omalla alueellaan. Pystysyöttö Berglundille. Ei paras mahdollinen. Väliin pääsee Peter Hegen. Niederberger ja Rolf Reiterwald. Peter Andersson yhden maalin tässä ottelussa tehnyt puolustaja. Hitaasti lähtee Ruotsikin hyökkäykseen tällä hetkellä ylivoimasta huolimatta. Ja huolimattomia syöttöjä sitä paitsi. Joukkueen ylivoimapeli ei lainkaan luonnossa tällä hetkellä. Ja Saksa pystyy aika helposti itse asiassa tässä tilanteessa hoitamaan tilanteen. Tuossa keskialueella Ruotsin yritykset eivät tällä hetkellä ole läheskään samaa tasoa kuin ensimmäisessä erässä. Mutta siihen tietysti vaikuttaa selkeä pelitilanne. Ottelu on numeroissa 3-0 edelleenkin. Ruotsalaiskannattajat sitä vastoin tietysti toivovat lisäosumia. Niklas Lidström. Thomas Rönnqvist hakeutuu sinne mielipaikkaansa ylivoimapelissä syöttö Luubille. Thomas Jonsson, jälleen Luub. Ja nyt on Jonssonilla oiva maalintekopaikka, hyvä laukaus, mutta maalivahti De Raaf pelaa mallikkaasti erittäin hyvin
tässä tilanteessa. On ollut ajoittain kovassa kiekkosateessa, mutta selvinnyt kunnialla tehtävästään. Rönnqvist, Bergqvist, Loob ja Lidström, Jonsson jatkavat. Jonsson apuun. Ja hyvä syöttö poikittain Lidströmille. Ja sieltä ohjaus tai syöttö taisi jäädä hänelle itselleenkin epäselväksi, kumpaa hän yritti. Tulosta se ei kuitenkaan tuonut, eikä myöskään tämä kaukolaukaus, Markus Bervangerin yritys. Jonsson ja Saksakin täysilukuinen, eikä ollut kovinkaan suurissa vaikeuksissa alivoimapelissä. Rönnqvist jatkaa yrityksiään, vastassa on kuitenkin päättäväinen Rumri, joka pääsi jäähypenkiltä. Tilanne jatkuu Saksan alueella. Jäderaa katsoo parhaimmaksi sulkea kiekon, jotta saadaan uutta voimaa kentälle. Niederberger tulee puolustukseen parinaan Schmidt. Ja keskushyökkäjäksi Draisaitl, laidolla Trunska ja Hegen. Ruotsilla Benkhoff Gustafsson, Mats Sundin, Mats Näslund, Fredrik Stillman ja Kenneth Kenholt puolustukseen. Niederberger. Hegen. Mutta Ruotsin karvauspeli on kyllä tehokasta. Joukkue pystyy hyvin häiritsemään vastustajan hyökkäysyritykset. Tässä kuitenkin Saksa pääsee vaihteeksi hyökkäysaloille. Eikä ollut huono laukaus Niederbergerin yritys, mutta hieman ohi maalin. Toki siellä oli kyllä Riddervall oikeassa kulmassa. Sundin ja sitten Kenholt. Ja Kenholt taklataan pois tilanteesta, mutta kiekonottaa Näslund. Schmidt vastaa Näslund. Schmidt on isompi ja vahvempi ja pitää kiekon, mutta sitten tulee Sundin apuun. Hän on vielä isompi ja ovelampi. Stillman. Ja laukaus yli laidoituksen ja peli katkeaa. 10 minuuttia 3 sekuntia pelattu toista erää. Ei maaleja tässä erässä. Ensimmäisessä 3. Kaikki merkitty Ruotsin tekemiksi maaleiksi. Berglund aloituksessa saa kiekon työnnettyä taaksepäin. Andersson ja Raab väliin. Udo Kiesling. Ja paitsiossa oli tällä kertaa Mario Naster. Turku, Sami Kyynön, Jose Svetsalan. 2-1 after 36 minutes. Siinä vaihdetaan aloittajia. Charles Berglund, samoin kuin Mikael Rumri, vaihdetaan pois. Ja Jan Victorsson tulee tilalle ja hoitaa tehtävänsä. Peter Andersson syöttö kulmaukseen, mutta sinne ehtii ensiksi Korni. Mikael Johansson kuitenkin häiritsee sen verran, että jälleen saadaan hyökkäys aikaiseksi. Jäder Raab joutuu uudelleen torjumaan kiekon ja aloitukset pysyvät nyt Saksan alueella. Ikään kuin Ruotsi hakisi hieman parempaa potkua, hieman parempaa rytmiä tässä vaiheessa toista erää. Mutta ei senkään yritykset kyllä tällä hetkellä kovin vakuuttavilta tunnu. Saksa kyristelee vastaan, minkä pystyy, mutta osaaminen ei ole samaa tasoa kuin vastustajalla, joten tilanne vaikuttaa hieman pystypainilta tällä hetkellä. Toki maalissa Ruotsi edelleen 3 maalia edellä.
Mitchell Samuelsona vapaa laukaisusektori, mutta siellä oli jälleen maalivahtinen Raab paikalla. Nyt on tulossa jäähy. Ja se tulee kiinni pitämisestä. Ja se on Marko Rentsch, joka lähtee jäähylle kiinni pitämisestä ajassa 10.38. Jo kolmas saksalaisjäähy tässä erässä. Tuossa tilanne. Ja aloitus jää vielä hyökkäysalueelle Ruotsin kannalta hyvään paikkaan. Tuomas Rundqvist, Håkan Loob ja Jonas Bergqvist, Niklas Lidström ja Tuomas Jonsson puolustuksessa. Dreisaitl pääsee kuitenkin kiekkoon. Ei saa pois alueeltaan. Lidström vastassa. Dreisaitl tekee toisen yrityksen nyt paremmalla menestyksellä. Saa työnnettyä kiekon eteenpäin Hegenille. Hegen lähestyy jo maalia, mutta Rintervall sysää kiekon Jonssonille. Pystysyöttö hyvin Loobille. Ja Loob aikailee hieman ja Hegen pääsee väliin. Huub korjaa tilanteen. Syöttö Bergqvistille, takaisin Loobille ja sitten Rundqvist. Rundqvist, Loob. Ja näin alkaa kuvio olla valmis. Ja sieltä laukaus ja maaliin. Hyvin pelattu tilanne. Ja maalintekijänä on Niklas Lidström. Ensikertainen nämän tasolla. 11.26 ja 4-0. Niklas Lidström maalintekijä. Jaha, Håkan Loob täällä kyllä kuulutetaan maalintekijäksi. Se on kyllä melko ihmeellistä, koska hän antoi syötön. Ja Lidström on kyllä se, joka tykittää tuon maalin. Niklas Lidström maalintekijä ja Loob syöttäjä. Näin. 11.26 ja Ruotsi käytti kolmannen ylivoimapelin hyväkseen ja teki tämän erän ensimmäisen maalin. Ja Saksa entistä suuremmissa vaikeuksissa tietysti. Ja joukkue joutuneekin keskittymään kyllä niin sanottuja pienempiä kiekkomaita vastaan hankkiakseen pisteitä tässä turnauksessa. Mutta kuten sanottu, vaikka jäisi pisteitä, niin putoaminen ei tänä vuonna uhkaa Saksaa, ei myöskään tietysti mitään muutakaan joukkuetta. Koska ensi vuodeksi A-sarja paisuu 8 joukkueesta 12. Ja ottelumäärä tulevissa MM-kisoissa sen myötä 40-46, mutta ne kisat saadaan ensi vuonna. Tänä vuonna ratkotaan vuoden 1991 paremmuusjärjestys. Ja ainakin tällä hetkellä Ruotsi on kirkkaasti Saksaa parempi. Melkein puolet ottelusta on pelaamatta. Siitä huolimatta pitäisi ihmeiden tapahtua, jotta Ruotsi tämän ottelun häviäisi. Tuskinpa se on mahdollista, vaikka urheilussa on ihmeellisempiäkin asioita tapahtunut. Fredrik Stillman. Jonsson. Ventoke Gustafsson ja hyvä syöttö. Sundin kuitenkin pihdeissä. Vastassa oli tällä kertaa Bernd Wagner. Tilanteet kuitenkin jatkuvat Saksan maalilla. Charles Berglund. Andersson. Sen jälkeen Mats Näslund. Schmidt väliin kuitenkin Andersson uudelleen. Berglund. Ja siellä tulee avopaikka, mutta Näslund epäonnistuu maalintekoaikeissaan. Ja Saksa selvitti sen tilanteen. Pääsee vaihteeksi itse hyökkäämään. Ja melko mukavasti hyökkääkin. Ratkaisua haetaan ehkä turhan hätäisesti. Toisaalta tilanteita ei montaa tule, joten ne pitää tietysti yrittää hyödyntää. Tähän mennessä kuitenkin tulokset. Loob. Victorsson. Ja Peter Andersson ja Raab vastassa ja viimeisenä esteenä tälläkin kertaa. Nyt Ruotsin peli pyörii huomattavasti paremmin kuin erään alussa. Neljäs maali antoi hieman lisäpuhtia Charles Berglund.
Vasemmalla odottaa Mikael Johansson. Syöttö menee kuitenkin De Raafille. Näin Brandl menettää kosketuksen kiekkoon Lidström välissä. Victorsson antaa kiekon lipua ja näin Rönnqvist, joka on tullut jäälle. Syöttö eteenpäin ja jälleen avopaikka ja erinomaisen hyvin De Raaf oli siinä peittämässä maaliaan eikä lisäosumia tullut. Johansson. Ja nyt on 5-0 selviö. Niklas Johansson antaa erinomaisia syöttöjä. Jonas Bergqvist tällä kertaa viimeistelijänä. Ja 5-0. 14-11 pelattuna. 5-0. Jonas Bergqvist Niklas Johanssonin upeasta syötöstä. Niklas Johansson näkee pelikentän erittäin hyvin ja hänen syötöistään on lähtenyt monta terävää ruotsalaishyökkäystä tässä ottelussa. Kahdesti hän on ollut maalin syöttäjänä ottelussa. Niklas Lidström saa myöskin syöttöpisteen tästä täysosumasta. Joten näin hänenkin hyvä panoksensa korostuu tässä ottelussa. Yksi maali ja yksi maali johtanut syöttö on hänen saldonsa. Tähän mennessä Loob. Lidström vastassa kuitenkin oli tällä kertaa vahvempi pelaaja Mario Nastar. Ja jälleen on tulossa jäähy, näyttää Seppo Mäkelä. Ja tällä kertaa syynä on korkea maila. Ja Mario Nastar syntipukkina. 14.36. Eli 34.36 kokonaispeliaikaa. Mario Nastar. 2 minuuttia. Tällä kertaa vuorossa Ruotsilta yrittämässä täysosumaa on keskushyökkäjänä Bengt-Åke Gustafsson, laidalla Mats Sundin, Mats Näslund, Fredrik Stillman ja Kenneth Kenholt puolustuksessa. Gustafsson voittaa aloituksen, Stillman, Sundin, takaisin Stillmanille, Sundin ja niin. Seppo Mäkelä näyttää, että peli siirtyy keskialueelle, koska Bengt-Åke Gustafsson teki jonkun rikkeen, joka minun täytyy myöntää, että jäi minulta näkemättä siinä Saksan maalilla. Aloitus kuitenkin keskialueelle. Ja Bengt-Åke Gustafsson korjaa äskeisen erehdyksen voittamalla aloituksen. Stillman, De Raaf, ja De Raaf sysää kiekon Schmidtille. Kenholt pysäyttää kiekollinen siniviivaa. Tilanne jatkuu Saksan alueella. Ja Ruotsi siis ylivoimalla tällä kertaa. Sundin. Hyvä syöttö Kenholtille. Ja sieltä lähtee räväkkä laukaus, mutta De Raaf vastassa. Ja Hegen lyö kiekon pois alueeltaan. Riddervall. Fredrik Stillman. Saksa vaihtaa kentälle. Derwanger tulee jäälle. Ja samoin sinne myöskin tulee puolustukseen Bernd Wagner. Se ei auta tässä vaiheessa, koska Ruotsi saa pelin painettua hyökkäysalueelle. Stillman odottaa täällä maalin edessä Sundin ulottuvana hyvänä pelaajana, vahvana, mutta syöttöä ei tule sinne asti. Riddervall, minuutti jäähystä mennyt, puolet jäljellä, eli 2 minuutti. Ja Saksa pystyy nyt häiritsemään Ruotsin peliä huomattavasti paremmin kuin äskeisessä tilanteessa. Pitää jopa kiekkoa nyt omalla hyökkäysalueellaan Mikael Johansson väliin. Hieman verkkaisemmin käy Ruotsinkin peli tällä hetkellä. 2 maalia tässä erässä näyttää tyydyttävän joukkuetta ja sen pelaajia. Victorsson. Väliin pääsee Peter Andersson. Kjell Samuelsson. Lautaus hieman ohi maalin. Paluukiekko Anderssonille. Mikael Johansson väliin ja Saksa purkaa tilanteen. Ja siitä tulee pitkä, melko harvinainen virhe. Tekijänä Kjell Samuelsson tässä tilanteessa. Ruotsi pelasi ylivoimalla.
ja huolimaton ratkaisu. Siellä Samuelsonilta antoi Saksalle mahdollisuuden selvitä ilman takaiskua. Enää 10 sekuntia nimittäin Mario Nasterin jäähyä. Ja aloitus Ruotsin puolustusalueella. Erää on pelaamatta 3.35 ja Ruotsi johtaa ottelussa Saksaa vastaan numeroin 5-0. Niklas Lidström ja sitten Thomas Jonsson. Rundqvist ja Saksakin nyt. Viidellä kenttäpelaajalla jäähy ei tällä kertaa tuonut tulosta. Ainakaan maalien muodossa. Yllättävän hankalaa monasti pelaajien oikea ryhmittyminen kentälle aloituksissa. Se hieman viivästyttää peliä. Ja tuomari joutuu yllättävän usein puuttumaan tähän epäkohtaan. Aina kuitenkin jossain vaiheessa päästään aloittamaan ja Ruotsi Luubin kautta hakemassa seuraavaa maalintekopaikkaa. Lidström hieman huolimaton syötössä, mutta Luub kuitenkin saa kiekon, pitää sen hyökkäysalueella. Bergqvist ohittaa Pokornin, mutta menettää otteen ja kosketuksen kiekkoon. Kiesling ja nyt on tulossa Luubille jäähy tässä tilanteessa. Saksalla kuitenkin kiekko, joten joukkue pääsee hyökkäämään. Pokorni ja Rundqvistin koskettaessa kiekkoon tuomari Seppo Mäkelä viheltää pelin poikki. 17.28 pelattu Håkan Luub jäähyaitioon. Kiinni pitäminen. Aika oli syynä. Ja Ruotsi vaihteeksi jatkaa vajaalla. Se on tähän mennessä ottelussa onnistunut hyvin näissä tilanteissa. Kokeili tätä pelimuotoa kahdesti ensimmäisessä erässä, eikä kokenut mitään takaiskuja. Saa nähdä miten käy tällä kertaa. Pelaamatta toista erää 2:30. Saksa yrittää rakentaa nyt hyökkäyskuviota pakkopeliä. Dreisaitl. Ruotsin puolustusmuoto kuitenkin pitää ja saavat sitä paitsi apua saksalaiset, joiden syötötyöskentely ei suinkaan saanut kovinkaan suurta kiitosta varmaan siinä vaiheessa. Dreisaitl uudelleen menettää kuitenkin kiekon tällä kertaa Näslund. Bengt-Åke Gustafsson häiritsemässä hyvällä menestyksellä. Stillman ja Saksa ei pääse millään nyt rakentamaan peliään. Ei pääse edes punaviivaa pidemmälle. Nyt Mikael Johansson häiritsemässä ja sitten Charles Berglund. Mutta nyt kiekko saadaan sentään yli punaviivan. Bernd Brunska hakee Dreisaitlia syötöllä. Vastassa on Kenneth Kenholt. Niederberger. Joko nyt tulee valmista, vielä 55 sekuntia jäähyä jäljellä. Bernd Brunska kuitenkin menettää kiekon siinä tilanteessa ja Ruotsi selvittää helpon näköisesti tämänkin tilanteen. Ei vieläkään vaikeuksia alivoimapelissä. Niederberger ja verkkaisesti lähtee saksalaisyritys. Berwanger, vastassa oli kuitenkin Charles Berglund. Niin Berwanger heittää kiekon päätyyn ja enää vajaa minuutti pelaamatta toista erää kiekko yli laidan. Ja 24 sekuntia jäi jäähyaikaa vielä Håkan Luubille tämän pelikatkon kohdalla. Erää on pelaamatta 57 sekuntia ja helppo on hymyillä kun joukkue johtaa. 5-0 hymypoikana tässä on Håkan Luub. Ja tässä on mainio maalivahti Rolf Riddervall. Markus Berwanger varmina jo aloitukseen Saksan puolelta. Mm-hmm.
kiekko jää saksalaiselle. Kiesling, mutta on auttamattoman hidas siinä tilanteessa. Thomas Jonsson ohittaa Berwangerin ja syöttää Rundqvistille. Lidström, Victorsson ja sekin jäähy meni ilman takaiskuja. ...20 sekuntia enää peliaikaa toista erää. Ruotsi johtaa 5-0. Kiesingin laukaus ja Riddervallin torjunta näytä. Lidström. Ja niin on Lube pääsemässä läpi. Yrittää syöttöä. Ei onnistu siinä. Ja toinen erä on pelattu. Ruotsi teki tässä erässä 2 maalia. Ja on edelleenkin pitänyt Saksaa pihdeissään. Ja tällä hetkellä tilanne ottelussa on jo 5-0. Ja kieltämättä se kuvastaa melko Eslund ja puolustukseen Kenholt Fredrik Stillman. Ja kiekko Kenholtille. Ja sitten Stillman. Kiesling väliin. Tuo kiekon yksin ylös, mutta Sundin pääsee väliin. Ulottuvana pelaajana saa tuonkin kiekon ja hakeutuu maalin eteen. Yrittää rystyn puolelta ohjata kiekon. Oli Raapin onnistumatta siinä. Ja kiekko joutuu jälleen Ruotsin alueelle. Mats Sundin on kyllä erinomaisen hyvässä iskussa tässä turnauksessa. Hän lähti viime syksynä Djurgårdenin joukkueesta juuri kauden alkaessa. Välittämättä siitä, että hänellä oli voimassa oleva sopimus, koska hän sai tarjouksen Quebec Nordiques-seurasta ja pelasi erittäin hyvän ensimmäisen NHL-kauden ja on nyt vahvistamassa Ruotsin maajoukkuetta. Vanhat synnit on unohdettu. Viime syksynä käyttäytyminen on antu anteeksi ja Mats Sundin on hyvä vahvistus Ruotsin joukkueelle. Helmut Raap on myöskin omalle joukkueelle vahvistus. On joutunut antautumaan 5 tässä ottelussa, eikä tietysti toivo enää lisäosumia omaan maaliinsa. Joutuu kuitenkin työskentelemään paljon sen asian eteen vielä tässä kolmannessa erässä. No niin, Ruotsin kolmanteen vaaliin vaihdetaan hieman syöttäjiä. Se kolmas maali tuli ensimmäisessä erässä, se teki Peter Andersson. Ja nyt siis Charles Berglund. Tulee syöttäjäksi Jan Victorssonin tilalle. Toisena syöttäjänä oli Mikael Johansson ja hän pysyy myöskin toisena syöttäjänä, mutta Charles Berglund on oikea syöttäjä eikä Jan Victorsson. 3-0 on tilanne. Ja lisää osumaa hakee nyt Kjell Samuelsson. Ei kuitenkaan saa heti kiekkoa hallintaansa. Pitää kuitenkin pelin vielä saksalaispäädyssä. Mikael Johansson. Ja Charles Berglund hakee kiekkoa. Ja jälleen Saksan maali on siirtynyt paikaltaan. Hieman rikkonainen alku tähän kolmanteen erään. Ja tilanne vajaan 2 peliminuutin jälkeen. Edelleen 5-0. Kohta siis pelattu 42 minuuttia tätä ottelua, 18 minuuttia jäljellä tehokasta peliaikaa ja aloitukset yhä useammin Saksan puolustusalueella. Per-Erik Eklund tulee ensimmäistä kertaa jäälle tässä ottelussa ja myöskin Patrik Eriksson, Johan Garpenlöv laidoilla hakevat ottelukokemusta. Ja ottelu tuntumaa seuraavia koitoksia varten ja se on tietysti arvokas kokemus aina se. Ja tilanteen ollessa 5-0 on helppo kokeilla myöskin näitä levänneitä pelaajia. Huomenna saattaa olla tiukempi paikka tällä kolmikolla ja myöskin muilla Ruotsin pelaajilla. Nyt kuitenkin haetaan koko joukkueelle pelikokemusta heti alusta alkaen ja se on tietysti aivan oikein. Per-Erik Eklund, Patrik Eriksson, Johan Garpenlöv ja Eklund pitää kiekkoa hyvin. Eriksson hakeutuu sinne maalin eteen, mutta syöttö menee kuitenkin puolustuslinjalle ensin, josta haetaan vapaampaa tilaa. Eklund uudelleen maalin takana ja edelleen Garpenlöv vaanimassa maalin edessä.
saksalaiset kuitenkin väliin. Hegen, Thomas Jonsson yrittää työntää kiekon pois, saa toisen tilaisuuden ja käyttää sen tilanteen hyväkseen. Eeris on edelleen vaani tuolla takaa, mutta syöttö meneekin Jonssonille. Laukaus terävä, mutta ohi maalin. Jonas Bergqvist on tullut jäälle. Pyörittää saksalaispuolustus siellä kulmauksessa, kun se kaadetaan. Ja kiekkoon ryntää kiinni Bernd Wagner. Jonas Bergqvist kerran maalintaossa onnistunut tässä ottelussa. Taklattiin tässä tilanteessa pois. Jatkaa yhdessä Håkan Lubin ja Thomas Rundqvistin kanssa. Fredrik Stillman ja Kenneth Kenholt puolustuksessa. Ja Rundqvist aloitukseen saa vastaansa Thomas Grandlin, Axel Kammerer ja Ernst Köpp. Pelaavat laidoissa tässä hyökkäyskolmikossa. Mikael Schmidt, Andreas Niederberger puolustuksessa. Ja siitä tuli pitkään. Ja vaihteeksi aloitus Ruotsin maalin tuntumaan. Tuntuu siltä, että myöskin ruotsalaiset kannattajat katsomassa odottavat huomista koitosta. Ja tietysti jokainen suomalainen jääkiekkojännärikin odottaa sitä hetkeä, jolloin areenalle huomenna marssivat Suomen ja Ruotsin joukkueet. Molemmille on alku ollut hyvä. Suomi on jo osuutensa suorittanut loppuun tänään, teki sen erinomaisella tuloksella ja Ruotsi on hakemassa vieläkin parempaa tulosta, vielä suurempaa voittoa. Ja huomenna nämä maat kohtaavat alkusarjan ehkä odotetummassa kamppailussa. Siinä punnitaan, kumman vuoroon huomenna poistuu areenalta voittajana. Mutta sitä ennen pelataan tämän ottelun loppuun. Ottelu, jossa vastakkain ovat Ruotsi ja Saksa. Ja Ruotsi hallitsevana johtaa numeroin 5-0. Mats Sundin ei pääse viimeistelemään siinä. Entä Kjell Samuelsson? Avopaikka ja 6-0. 4-0-6 pelattu kolmatta erää. 4-0 Kjell Samuelsson maalintekijä. Jykevä puolustaja Philadelphia Flyersin kookas. Kova puolustuspelaaja Kjell Samuelsson ja Bengt-Åke Gustafssonille syöttöpiste. Ja heti perään lähtee Mats Näslund. Tekemään pahojaan, joutuu kuitenkin hieman asistettuun paikkaan. Saa syötettyä edelleen Gustafssonilla, mutta kiekko ajautuu keskialuetta kohti. Samuelsson pitää sen edelleen hyökkäysalueella. Joutuu sitten pois tilanteesta ja kiekko on sitten saksalaisilla. Naster syöttää taaksepäin. Ja sitten hitaanlainen yritys, joka päättyy Sundinin kiekon riistoon. Hän tuo itse kiekon ylös. Charles Berglund, Thomas Jonsson, jälleen Berglund ja niin haetaan Näslundia. Tässä on hieman erikoinen ruotsalaisyhdistelmä nyt jäällä, mutta hyvin sekin pelaa. Sitten Andreas Korni väliin ja kiekko Rolf Riddervallille. Thomas Jonsson. Ruotsikin hakee nyt hieman uutta vauhtia tähän otteluun. Jan Viktorsson, mutta siihen ehtii kyllä ensin siihen kiekkoon. Saksalaispuolustus. Ja jälleen haetaan hieman sekavissa tunnelmissa peliasetelmia, kunnes tulee tuomari Seppo Mäkelän vihellys korkeasta mailasta jäähylle.
puistelee Charles Berglund. 5.27 Charles Berglund. 2 minuutin rangaistus. Sweden under 22 Charles Berglund. 2 minutes penalty for high-sticks, side 45-27. Ja Saksa pääsee jälleen yrittämään mies ylivoimalla edes yhtä maalia tässä ottelussa. Per-Erik Eklund komennetaan kentälle tähän erikoistilanteeseen. Saa seurakseen puolustukseen Thomas Jonssonin ja Niklas Lidströmin ja Johan Garpenlöv neljänneksi pelaajaksi, eli toisena hyökkäyspelaajana. Ja tämä kaksikko hoitaakin tehtävänsä hyvin. Eklund pelaa taaksepäin ja niin Jonssonin kautta haetaan syöttötilaa keskialueella. Garpenlöv menettää kuitenkin kiekon. Hegen oli liian vahva. Draisaitl ohi Garpenlövin, syöttö oikeaan laitaan, mutta siellä on Per-Erik Eklund ja sitten syöttö maalivahti Rolf Riddervallille, joka hieman pitistelee päätään, että ei tuollaisia syöttöjä, kiitoksia. Eikä niitä välttämättä tarvitse tullakaan omalta pelaajalta. Mutta valppaana maalivahtina hän hoiti totta kai tilanteen. Minuutti 27 sekuntia vielä jäljellä Charles Berglundin jäähyä. Ja Håkan Loob tulee kentälle, samoin Thomas Rundqvist, Kenneth Kenholt ja Fredrik Stillman. Saksalla on Thomas Brandl, Ernst Köpp ja Axel Kammerer ja kiekko maalivahti Draafille. Udo Kiesling puolustuksessa. Ja myöskin Andreas Pokorni. Pokorni tuokin kiekko, mutta kaatuu. Sitten Köpp yrittää löytää syöttötilaa. Kiekko jää enemmän Onnela-alueelle, mutta sitten Kenneth Kenholt ratkaisee tilanteen ja saa kiekon toiseen päätyyn. 55 sekuntia enää jäähyä jäljellä ja Saksa lähtee Brandlin kautta hyökkäykseen. Lube ei tällä kertaa onnistunut häirintä yrityksessään, mutta saksalaiset kuitenkin kuittaavat sen kohteleisuuden huonolla keskinäisillä syötöillä. Hegen vastassa Rundqvist ja sitten Niederberger. Bernstromska ja kiekko menetetään ja ruotsalaiset pelaavat toiseen päätyyn ja aika kuluu ja kuluu Ruotsin eduksi. Kohta joukkue on täysilukuinen, se tapahtuu 20 sekunnin päästä. Peter Andersson ja hieman mennään nyt päästä päähän vailla osoitetta tässä tilanteessa. Ruotsin kohdalta sen ymmärtää, koska joukkue pelaa vajana tällä hetkellä. Siitä huolimatta sähköikuu maalintekopaikkaan, se Samuelson ei onnistunut. Nyt onnistui kerran jo tässä erässä. Ja se näyttää riittävän ja nyt on Charles Berglundin jäähy aika kulunut umpeen ja Ruotsi jatkaa täydellä miehityksellä. Saksalla kiekko kuitenkin. Ja jälleen kaukolaukausyritys Samuelson vastassa. Antaa kuitenkin Saksalle uuden mahdollisuuden, mutta se vaatisi hieman näppärämpiä otteita kuin mitä joukko nyt esittää. Peter Andersson, Mats Sundin mukana, syöttö sinne, laukaus, mutta ohi. Draisaitl saa paluukiekon, lähtee heti rynnistykseen, vastassa on Charles Berglund. Ja kiekko kuitenkin Draisaitlilla vielä, poikittaa syöttö, mutta siellä ei löydy joukkuetavereita, vaan Mats Näslund. Näslund, Sundin. Nopeasti pelattu, hyvin torjuttu ja Saksa iskee vastaan. Hilger ja Riddervall. Ja nyt Saksa pureutuu Ruotsin alueelle vähäksi aikaa. Ja nyt tulee mainio tilanne ja siinä tulee Saksan avausmaali. Perattiinpa silläkin puolella kerran maltilla. Bernd Wagner maalintekijä. 48-21. Eli tätä erää 8-21. Bernd Wagner maalintekijänä. Ja Saksa on avannut maalitilinsä tässä ottelussa. Ja Hilgerille syöttöpiste. Noin. Siinä pilattiin Rolf Riddervallin täysisumapäivä. Nolla peli on aina nolla peli maalivahdille. Siihen ei annettu mahdollisuuksia tällä kertaa Ruotsin maalivahdille. Aivan liian napakka laukaus oli tämä Bernd Wagnerin veto. Ja Saksakin on tehnyt ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa. Se lienee kuitenkin melko laiha lohtu, koska Ruotsi hallitsee
tilanteita ja johtaa niin selvällä erolla, että tuskinpa saksalaisjoukkuessakaan unelmoidaan voitosta tai edes tasapelistä tässä ottelussa. Kohta pelattu 9 minuuttia. Tätä erää 11 minuuttia pelaamatta. Jan Victorsson ei saa syötettyä Berglundille. Naster ohittaa samaisen Berglundin, hakeutuu hyvän syöttöpaikkaan ja syötössä ei ole muuta vikaa kuin että kukaan ei ollut ottamassa sitä vastaan. Mikael Johansson. Ruotsi hakee vaihtoa tällä hetkellä, joten hidastelee hieman avaussyötössä. Ja sitten se lähtee ja tavoittaa päädeerik Eklundin. Ja hyvä laukaus, mutta hyvä on De Raaf maalissa myös. Ja siitä tulee pitkä ja aloitus Saksan puolustusalueelle. Päädeerik Eklund. On jäällä samoin edelleenkin Patrick Eriksson ja Johan Karpenlöö, puolustuksessa Peter Andersson ja Kjell Samuelsson. Draisaitl hakee tuota syöttöä, ei ehdi siihen. Ennen häntä Kjell Samuelsson, kova kaksinkamppailu. Ja kiinni pitämisestä tulee jäähy. Kjell Samuelsson ei pystynyt muuten estämään Peter Draisaitlin etenemistä, joten ajassa 9.56, 49.56 Kjell Samuelsson, kahden minuutin jäähy kiinni pitäminen. Se jäähy tietää lisäurakkaa Per-Erik Eklundille, joka edelleen jää kentälle, samoin Patrick Eriksson. Saksa pääsee aloituksesta heti rakentamaan uutta hyökkäystä. Hyvä laukaus, mutta hieman ohi. Laukoina Schmidt ja Eklund kiekossa ja toiseen päätyy. De Graaf. Ja kovin hitaasti lähtee jälleen Saksan avaus. Draisaitl. Bernd Brunska takaisin, mutta ei aina Draisaitlille asti. Väliin pääsee Mika Fischer, sitten Draisaitl, nyt Niederberger, Schmidt ja laukaus ja Rindervallin torjunta. Ja paluu kiekkoon pääsee Hegen, mutta eikä pääse yllättämään sentään maalivahtia. Fredrik Stillman. Minuutti jäähyä jäljellä. Udo Kiesling. Hänellä on puolustajatoverina tällä kertaa Korni. Ja niin lähtee Köp tuomaan kiekkoa Kammerer. Sen jälkeen Rangu. Kiesling välillä kiekossa. Pystyy pitämään sen vielä hyökkäysalueella. Sitten kuitenkin huolimaton syöttö ja väliin pääsee Stillman. Hänkään ei saa kiekkoa pois alueelta kuitenkaan Kiesling. Saksa hakee nyt melko maltillisesti, mutta kovin kovin hitaasti hyvää laukaisupaikkaa. Ja siinä oli vahingossa syntyä vaarallinen tilanne. Kammerer pääsi kiekkoon, yritti saada sen haltuunsa, mutta siitä tulikin melko hyvä ohjaus. Ja Ritter välillä pieniä vaikeuksia siinä. Piti kuitenkin maalinsa tällä kertaa puhtaana, eikä joutunut toistamiseen tässä ottelussa antautumaan. Siitä se lähti Kammererin kautta ja taisi osua vielä ruotsalaispuolustajan siinä välissä. Sen verran pahasti se pomppi ja Rindervall joutuu tekemään tosissaan töitä siinä tilanteessa. Ei kuitenkaan täysosumaa Saksalle ja 18 sekuntia jäljellä vielä Samuelssonin jäähyä. Saksa pääsee uudelleen hyvään tilanteeseen, mutta ei Kiestingin laukaus tälläkään kertaa ohita Rindervallia. Korni, Kiesling, vastassa on Peter Andersson. Kiestingin yhden kerran syötön tavoittaa väitellen.
Brandlin, mutta ei hänkään pääse kunnolla siitä tilanteesta syöttämään. Ja niin on Ruotsikin täysilukuinen. Samuelsonin jäähy tapettiin mallikkaasti siinä tilanteessa. Ja nyt pitäisi Ruotsin saada hieman potkua jälleen hyökkäystyöskentelyynsä. Vaikkakaan se nyt ei merkitse kovinkaan paljon, voittaako joukkueottelun 6-1 tai 7-1 tai 8-1. Tällä hetkellä tilanne on 6-1 ja Ruotsi tulee tämän ottelun voittamaan Samuelson syöttömatsun Diinille. Peliaika on toki jäljellä vielä 7,5 minuuttia, mutta epäilenpä Saksan tekevän maalin. Sitä vastaan Ruotsi tekee Charles Berglund maalintekijänä ajassa 52-32. 52-32, 7-1 Charles Berglund maalintekijänä. Ruotsi 7. maali, maalintekijänä numero 22, Charles Berglund, syöttäjä 26, Mats Näslund ja 13, Mats Sundin. Mats kaksikko Näslund Sundin merkitään syöttäjäksi tähän maaliin. Mats Näslund, Mats Sundin saavat kumpikin yhden syöttöpisteen. Charles Berglund maalintekijänä. Ja Ruotsi johtaa siis 6 maalin erolla 7-1. Aivan Hilgeriä tuollakaan syötöllä saatu vapautettua. Hilger kuitenkin korjaa tilanteen pitämällä kiekon hyökkäysalueella. Bernd Pronska sitä vastoin suuremmissa vaikeuksissa. Vastassa on Niklas Lidström ja sitten Mikael Johansson, Charles Berglund ja Niklas, mutta paitsi jossa ei suinkaan Niklas Lidström, vaan siellä vasemmalla laidalla oli kyllä Jan Viktorsson. Toni Evensson voi olla tyytyväinen tähän päivään. Hänen joukkueensa on esittänyt juuri niitä otteita, joita odotettiin. Mutta minä haluan kyllä edelleen painottaa sitä, että Saksa ei suinkaan ole paras mahdollinen mittari tässä tilanteessa. Huomenna varmaan saamme paljon paremman kuvan Ruotsin osaamisesta. Koska Saksan ongelmat tiedettiin, joukkue on menettänyt monta monivuotista uurastajaa joukkueestaan ja uudet pelaajat eivät vielä ole pystyneet heidän paikkaansa täyttämään edes sillä tavalla, mihin he pystyivät, saatika sitten nostamaan Saksan tasoa. Saksa hakee lähivuosina parempaa menestystä ja tämä vuosi tietysti on hyvä siinä mielessä, että A-sarjassa ei tarvitse panostaa sarjassa pysymiseen. Se on taattu jo etukäteen ja joukkue voikin rauhassa rakentaa uutta ryhmää ensi kauden olympiakisoihin ja myöskin tietysti ensi vuoden MM-kisoihin. Ensi vuonnahan palataan siihen järjestelmään, että ohjelmassa ovat sekä olympiakisat että maailmanmestaruuskisat. Kaikki eivät ole siihen kovinkaan tyytyväisiä, mutta laji on tällä hetkellä kovassa huudossa ja kysytty tuote. Ja senpä takia tietysti kansainvälinen liitto haluaa mahdollisimman monta turnausta. Ja sehän on nähty täälläkin, että tuote on hyvä. Tässäkin ottelussa on paikalla 5516 maksanutta katsojaa. Se on hyvä luku. Ja siinä saa De Raab jo hieman käyttää kasvosuojustaakin torjumiseen. Samuelson oli laukojana. De Raab kuitenkin torjui. Ja peli jatkuu Saksan alueella vielä reilut 5 minuuttia peliaikaa. Håkan Loob jää kuitenkin tässä tilanteessa toiseksi ja kiekko Bernd Trunskalle ja syöttö Peter Anderssonille. Andersson, Loob. Ja Andersson hieman huolimaton tällä kertaa. Se ei kuitenkaan suuremmin häiritse Ruotsin joukkuetta, että Andersson hakee uudelleen kiekon ja saa sitten hieman apuakin. Mutta Saksa yllättävän
tiukasti pitää pelin siellä ja hyvä tämän Runskan syöttö, mutta Hegen ei onnistunut viimeistelyssä. Bernd Runska näki Hegenin vapautuvan hyvin siinä ja syöttö oli napakka ja Hegen kyllä paikalla, mutta niin oli myöskin Rolf Riddervall. Saksan harvoja hyviä hyökkäyksiä tässä erässä. Maalin lisäksi tuleeko lisää? Tulee, mutta ohi maalin tällä kertaa. Ja jälleen kiekko keskialueella, kunnes maalin tekijä, Saksan ainoan maalin tekijä tässä ottelussa, heittää kiekon yli päädyn, eli Bernd Wagner yritti uutta maalilaukausta. Tämä mies Ladislav Olejnik joutui kyllä tässä turnauksessa hieman riiputtamaan päätään useammassakin ottelussa. Wagner uudelleen kiekossa. Ja Saksa hakee nyt uutta vauhtia oman maalinsa tuntumasta, mutta vauhti pysähtyy jo alkuunsa. Sitten kuitenkin avaussyöttö oikeaan laitaan ja sieltä vasempaan laitaan. Ja sitten pitkä päätyyn ja terään Bengt-Åke Gustafsson. Näslundille syöttö pienien vaikeuksien jälkeen, mutta kuitenkin oikeaan osoitteeseen. Sitten Thomas Jonsson. Nyt avaus epäonnistuu, vaikka muuten Jonsson on ollut tarkka näissä. Gustafsson. Pystysyöttö ja sieltä jatko De Raafille. Kohta 17 minuuttia pelattu kolmatta erää, kokonaisaikaa siis 57 minuuttia. 3 minuuttia otteluaikaa Rolf Riddervall. Ja toinen maalivahti De Raaf ja hän pitää kiekon, kunnes tuomari viheltää pilliinsä pelikatkon merkiksi. 3 minuuttia ja 1 sekunti on peliaikaa tässä ottelussa. Ruotsi vastaan Saksa. Ja aloitus Saksan puolustusalueella maalivahdista vasemmalla puolen Charles Berglund. Kiekkoon ehtii tällä kertaa kuitenkin Schmidt. Niin haetaan uutta asetelmaa siinä. Ken Holt pienissä vaikeuksissa, Rickardson kuitenkin auttaa ja niin Stillmanin kautta lähdetään uuteen yritykseen. Mikael Johansson kuitenkin hieman ulkona siitä syötöstä. Yrittää uudelleen saada kiekon haltuunsa, ei onnistu siinä. Schmidt, Kammerer ja poikki kentän, mutta välissä on Berglund. Ken Holt. Berglund. Mikael Johansson, mutta ei saa syöttää Victorsonille, ottaa kiekon itse. Ja paitsi jossa edelleen Victorsson, tätä mieltä oli Seppo Mäkelä, joka korjasi siinä linjamiehen erehdyksen ja vihelsi paitsia. 2 minuuttia 60 sekuntia peliaikaa ja Ruotsin johto edelleen 6 maalia. Pääreri Keklund, Patrik Eriksson, Johan Garpenlöv kentällä, Joel Samuelsson, Peter Andersson puolustuksessa. Samuelssonilla kiekko. Pääreri Keklund ja poikki kentän. Samuelsson ja kiekko livahti kyllä keskialueelle selkeä paitsio, vaikkakin osa katsomosta on eri mieltä, mutta kyllä kiekko kävi siniviivan väärällä puolen ja paitsio oli selvä. Jill Samuelsson. Ja sitten Udo Kiesling. Kentän kokenein pelaaja. Huomenna tulee siis hänellä täyteen 300 edustustehtävää Saksan maajoukkueessa. Ja 13 maailmanmestaruuskisat hänellä. Samuelssonilla ei ole läheskään samaa kokemusta. Tällä tasolla on muuten pelikokemusta. Samoin Johan Garpenlöv, joka hänkin tällä hetkellä hankkii elantonsa NHL:ssä jääkiekkoilijana. Ja koko Ruotsin joukkue turvaa kyllä hyvin paljon nimenomaan kokemukseen. Ja siellä tulee sitten Garpenlövin tekemänä Ruotsin 8. maali ajassa 58-42. Johan Garpenlöv siinä iski paluukiekkoon, näin minä olin näkevinen, mutta kohta saamme siihen vahvistuksen. 58-42 kyllä Johan Garpenlöv maalin tekijänä.
28. Ja Chel Samuelson saa siitä syöttöpisteen. Ja 21 Patrick Eriksson. Ja vieläpä Patrick Erikssonkin saa syöttöpisteen. Joten tämä kokeilu kannatti. 42. Ruotsin neljäs ketju, joka kaksi ensimmäistä erää istui vaihtopenkillä, pääsi peliin tässä kolmannessa ja on tehnyt hyvää työtä. Pääleiri Keiklund, Juhan Garpenlöv, Patrick Eriksson. Näistä nyt kaksi pääsi jo tehotilastoon. Garpenlöv maalintekijänä, Patrick Eriksson syöttäjänä yhdessä Chel Samuelsonin kanssa tässä maalissa. Hilger. Ja nyt on ottelun viimeinen peliminuutti jo käynnissä. Thomas Jonsson. Lidström on jo tehnyt yhden maalin, syöttö Bergqvistille, hänkin yhden maalin tekijä. Loom on myöskin tehnyt maalin tässä ottelussa, niitä vilisee Ruotsin joukkueessa. Ratkaisut ovat jakautuneet tasaisesti joukkueen sisällä, sekin on hyvä merkki hyvästä joukkueesta. Ja ainakaan tässä ottelussa ei Ruotsin puolustus ole ollut niin heikko kuin eräät ruotsalaisasiantuntijat väittävät. Joten sekin on tulevien otteluiden osoitettava, mikä on Ruotsin puolustuksen tilanne. Tässä kuitenkin Loob hassaa mainion tilanteen. Ja samalla tämä ottelu päättyy. Ruotsi oli alusta alkaen selkeästi parempi tämän päivästä vastustajansa Saksaa. Se teki jo ensimmäisessä erässä 3 maalia. Toinen erä oli jo sitten hieman vaisumpi Ruotsinkin taholta, mutta kuitenkin 2 täysosumaa johti tilanteeseen 5-0. Ja kolmannessakin Ruotsin joukkue oli kirkkaasti parempi vastustajaansa. Ja näin Ruotsin voitto tässä ottelussa oli 8-1.